Teollisuuden ammattilaisina me Sarlinilla tiedämme, että mittavissa teollisuusprojekteissa oikean kumppanin valinta on ensiarvoisen tärkeää. Kun suurien projektien muuttujat heittävät kapuloita rattaisiin, tarvitset vierellesi kaverin, jolla on asenne kohdillaan, joka oikeasti ymmärtää, mitä juuri teidän liiketoiminnassa tapahtuu. Meillä Sarlinilla ollaan edelläkävijöitä, olipa kyseessä teollinen paineilma, vihreä energiateknologia tai teollinen automaatio ja digitaaliset ratkaisut. Sarlin on yli 90 vuotta vanha perheyritys ja me olemme aina uskoneet aidon kumppanuuden voimaan. Kumppaninasi me pidämme huolen, että laitteiden huolto on taattu ja tuotteiden elinkaari optimoitu. Kun lähdet kanssamme yhteistyöhön, me hoidetaan homma kotiin. Alusta loppuun, räätälöidysti ja energiatehokkaasti. Ota siis kumppaniksi porukka, jolla on asenne kohdillaan. Sarlin, kestävän teollisuuden mahdollistaja.